No niin, hyvät naiset ja hyvät herrat. Oletteko muuten panneet merkille, että toi meidän yrityksen nimi on Kuljetusfirma 22? Siitä voi jokainen päätelkää itse, mitä se tarkoittaakin. Meillä on toi 22 päätä. Nimittäin, olemme katsot, mikki on jiirissä, onhan se. Nyt on semmoinen homma kuule, että nyt ruvetaan, meillä on aika hyvin lähtenyt tämä bisnes sellainen alustavasti rullaamaan, ei ole tötöyty liikenteessä mitään. Ja palkitsen tässä kohtaa itseni nyt laittamaan rekkaan uudistuksia. Mennään tuota niin. Tuota noin, no niin, hetkinen, mistä mä näin äsken tuossa, että olisi ollut se rekkaan uusia parannuksia, mutta mä klikkasin sitä vaan tuossa testinä, niin se meni nyt pois. Okei. Nyt me tehdään sitten näin, että mä ajan kartalta lähimmälle huoltopaikalle, kun tunausmestaa, eli tuonne säännöliikkeeseen, ja sori, penkistä kuuluu tommonen ääni, kun mä korjaan sitä. Otetaan tuo kohteeksi ja mennään se vähän kyselemään, että minkälaista päivitystä saa. Nyt pitää saada maalipinta pitää saada nätiksi. Ja tota niin, mä vähän silmäilin tossa, että mä haluan ottaa semmosen niin kuin erikoiskuljetuspäkin tähän kyllä lähiaikoina, mutta se tulee olemaan kyllä jotakin spesiaaliosastoa sitten se. Et jonkun verran, varmaan siinä 300 tilaajan jälkeen rupean ajan erikoiskuljetuksia testillä muutamia. Siinä oli aika mehukkaan näköisiä systeemeitä, mä katsoin alustavasti. Missäs mä nyt oikein oon? Tiedätkö muuten, missä mun rekka nyt on? Mä otin tuohon edellisen videon pikkukuvaan, valokuvan, niin mulla jäi rekka tähän. Mä ajoin vaan tästä, katsotaan sitä ulkokuvasta. Jaa, siitä meni just ohi. Katos, mä käännän tästä. Tulin tähän, onko tutun näköinen kohta? Edellisen videon pikkukuva otettiin tässä. Siihen mun rekka jäi. Mä otin tän edellisen ajan jälkeen tässä valokuvan itse omilla pikkukätösillä. Siksi mun rekka on tästä tien vieressä. Mut hei, mylly käyntiin. Tuolta. Näin. Me lähdetään katsomaan vähän. Ja sitten kepsi päällä. Mä sammutin nekin tuolta, koska... Odotas, nyt tuolta saatiin auki. Joo, nyt saatiin näkyviä taas, koska mä halusin, että saa sitä kuvasta pois silloin. Oi. Ai, mitä mä tein väärään suuntaan? Mennään tuolta korttelin ympäri sitten. Vittu, kun menin läheltä. En kattonut yhtään, menin läheltä. Ei lasketa, vittu, varmaan sai paskaa alvaa. Siellä joku YH-äiti veti kaupasta himaa. Eikä lähtee tällä harmaalla kuolemalla tuossa minun liikkeelle. Noniin, kun koukataan tuosta ohi. Mä vehitään tuosta napata. Vittu. Vanhoilla vihreillä ei saatu sakkoja. Hop! Oi vittu, ottiinko tuon katukivet? No mulla on menossa justiin huoltoliikkeen pihaa ja rahaa on. Näikkeen kun hieno ohitus, mä olisin näyttänyt, että voimaakin on. Me tullaan tänne kato huoltamaan itse sinne, niin nuukaa. Jos sen prosentin otti vähän hittiä, niin se on ihan hyvä. Mulla on oikeaan osoitteeseen tultu. Nyt tänne näin, katsotaan rekan huolto ensin. Varmaan tuli pikkusen saatu. Ei mitään tullut, ei tullut mitään. Volvot, niin kuin näette. Mr. Hampuusi, Volvo lujaa laatua ja muka siellä joku toinen, joka huoteli. Niin. Okei, on kantikkaita juu, mutta kattokaa nyt perkele, kun ne kestää. Jaa, korjasin, on 0 euroa. Ei paljon kassa heilahtanut. Katsotaas nyt sitten nää, täältä vähän tuunausta. Mitähän tähän laittaisi sitten? Vähän maalipintaa ajattelin ensimmäisenä kuulessa säätää vähän. Täällä olisi vaihteistua kaiken. Nää pitää näköjään päästä tasoja eteenpäin, että voi ottaa näitä hienouksia. Okei, se käy kyllä. No sisälle heti jotakin pientä voisi laittaa. Mitä tän? Tuon toiselle puolelle. No en vitussakaan. Joo, en helvetissä vaihda. Maalaustyöt. Okei, täällä saisi sitten tätä omaa jotakin logoakin varmaan laittaa. 11 tonnia. Ei helvetissä tässä kohtaa ruveta spedeilemaan mitään sellaista. Maalipinta. Eli tässä on vähän tämmönen kiiltävä pintainen. Ai kuortas nyt tämmöltä ja harmaa ja musta. Mä haluaisin semmoista sunshine keltaista, vähän semmoista piristävää väriä. Mutta saanko mä ottaa nyt sitten vapaa-valintaisen 5 tonnilla? 5 tonnia! On se kyllä aika saatanasti tässä kohtaa. Pitääkö meidän nyt kuitenkin nyt piristyksen vuosi? Kyllä mä nyt ajattelin laittaa tämmönen joku oikein. Ja alkaa perkele nyt siellä kukaan sanoko, että nyt on maalikin väärä. Tää on kyllä, ai. Kyllä nyt, tää on kyllä semmonen sunshine rekka, kun tää menee täällä. Ja kuljettaja myös, niin kuin näitte sitä sen ilmeestä. Ehkä ihan tämmöstä sävyä, mutta mä haluan tähän, ainakin tähän ekaan rekkaan, aloita säädetään vähän. Olisiko ihan röyhkeä tämmönen vihreä?
Mutta tota, niin, tämmönen joku semmonen, vähän ehkä tämmönen neonvihreän kellertävä. Olisiko se tollanen? Tää on se joku oranssi, posti on oranssi, ei. Kun se pitää tää olla keltainen. Ah, joku, tää on aika lähellä. En koko päivää hinkata tämän maalauksen kanssa, mutta pannaan se nyt. Tää on aika lailla siinä. Joo, joo. Tää on ihan, ehkä mä vähän kirkkaamman sävyn haluaisin. Nyt on aika semmonen tasan oikein keltainen, joo. Tässä kohtaa ei oikein varaa hirveästi, mutta kun maaliin laittaa tää, mä en rupea mitään niin kuin hölmöjä, hulluja investointeja laittaa. Meillä meni aika lähelle 11 000 kymppitonnia. Joo, noin 11 000 ja lisät jää. Okei. Tota niin, niin, se on siinä. Vahvistet tilaus. Noin. Ahai, jumalauta, kun piristyy ilme. Mä haluaisin jotakin pientä tässä kohtaa, kun ei ole kauheasti kassaa sisälle laittaa. Ulos ei voi mitään hienouksia laittaa vielä, mutta tääkin on vähän tämmönen, että ehkä se hienoin rekka sitten, minkä ostaa, niin se pitäisi tunnata kunnolla. Mutta tuulasin nurkka, mitä siihen voisi laittaa? Niin siellä saisi ton kepsin heittää. Ei, 1400, ei jumalauta, ei, ei, en halua, en, ei, en halua. Miten mä saan en halua tota, miten mä saan poistan tosta? En halua. Usko jo. Hyvä, nyt sä sain olla tuo. Kääntäis vähän. Tähän jotakin kivaa pientä. Onko täällä? Eihän tähän ole tarjolla vielä yhtään mitään. Hetkinen, hei. Tännekö olisi? Rekisteri. Mitäs tänne? Eikö se on tuonne ulkopuolelle toi? Joku aurinkolippi. Joo joo. Ei täällä oikein ole mitään maailman ihmeellisintä nyt tällä hetkellä. Tai tulee varmaan helvetisti lisää. Tähän saa ne päkkejä ostaa, missä on vaikka mitä sitten. Mutta tässä pitää olla aika maltillinen. Sitten se on vähän erilaisella välityksellä. Eikö tää on sama musta välitys? Eikö meillähän on toi käytössä vittu? Eikö ei oo, kun toi on kuin tuo R. Joo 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 joo. Ei, ei, ei helvetissä. Ei, se olisi välitön konkurssi, kun ton laittaisi. Tähän rekan ulkopuolelle voisi heittää jotakin. Joo, alppukurti. No ei tota niin, niin. Tuommoinen nuppi. Eikö, mitä vittua? Ei tähän oikein vielä. Joo, kassi siihen, joo. Sekä, ei, meillä on rahaa, ei meillä on rahaa. Väri on, maali on laitettu. En halua peruuttaa, kun vahvista. Kaikki, mitä mä oon laittanut, vahvista. Enkä mä oon sen laittanut jo. Vahvista. Mitä? Ei, joku tää joku sleep. Ei tollasta, en mä tollasta ole valinnut. Joo, joo, kaikki, mitä nyt tässä mukaan. Pitäis olla voimassa keltainen väri. Sen mä laitoin jo kertaalle, joo, joo, kyllä. Okei, nyt meillä on vähän piirteempi väri tässä. Ei, ei oikeasti pitää niinku järki päässä. Nyt lähdetään ottaa keikkaa. Ja, vähän ehkä vähän uusia teitä voisi ruveta katsomaan. Toki niitä kukaan tässä on tullutkin, mutta kartalta. Tuolta sitten meillä olisi hyttynen pois. Tota niin, niin mistä sä olet sisälle päässyt? Olen pitänyt koko päivän ovia kiinni, ei vois katsoa. Äsken jos ei ulkona hyttynyt, niin saatanasti kun tuli. Ei kun otetaan täällä töitä sittenkin. Töitä, aivan, ei kartta vaan töitä. Mene töihin. Mä oon tossa ja siellä olisi sitten maitoa. Belgiaan maitoa. Sitten olisi laivamatkalla tonne helvetin kauas. Johonkin Ison-Britannian nurkille. Tässä kohtaa tämmönen laivaretki. Se on ihan tossa nurkan takana. Sitten multa Iso-Britanniassa. Joo, otetaanpa semmonen. Mikäs siinä on? 6 tonnia. Vittu oikeesti, sinnehän me lähdetään. 6 tonnia. Se on selvä homma. Mutta onko se, niin se lasti on siellä. Joo, aivan. Ei siinä sitten, ei siinä sen. Mennään. Lähdetään. Me lähdetään. Ei, ei ole paljon sentteriä, kun mä katsoa vaan tottuu, että no joo joo joo. Elikkä nyt vaan liikkeelle. Tuolta täältä, näin piti katsoa. Siellä on jotakin, odotas, mitäs siellä on? Naapurin pojilla rekkaa. Tsekataan noin tossa lähtiessä. Kepsi mä vaihdan vähän eri asetuksella. Noin. Kato, siellä on Daffia. Ai, aika komeita. Aika komea, kun se Daffi pitää vissiin kyllä ottaa. Kyllä se niinku vähän haiskahtaa siltä. Oi vittu, sori. Pannaan se ihan samalle kohdalle, että se on vähän osu sormi tohon. Joo, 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 joo. Eiku, mä rupesin korjaamaan omia kuulokkeita, missä kuuluu toisesta kuulokkeesta. Mitä vittua, kun tähän kääntää päätä, niin tästä tulee niinku interaktiivista. Niin hei, mä peruutan vielä vähän. Kato, on ne kyllä komeen näköisiä nuo Daffikki. Ei sitä kyllä pääse mihinkään. Perkele. Joo, nää äänethän muuttuu ihan helvetistä, kun kääntää päätä. No, mun kuulokkeissa on joku vikana, mutta ei. Oi vittu.
Nähän on aika komeen näköisiä vehkeitä. Näitä pitää käydä testaa eri malleja näistä. Kyllä se oli se yksikin aika makea, millä mentiin. Perskelees. Joo, äänihän muuttuu ihan täysin. Mä kuulokkeisiin tuli jotakin, mutta ei. Sehän oli... Se oli vain. Mä katson nyt, että se on varmasti toi viimeisen päälle toi mikki samas. Nyt se on varmasti niinku just eikä melkein. Kyllä. Lähdetään. Ihan siellä menee joku. Nainen. Katsotaan sun vähän vasemmalle, että oppula joku. Kuka sieltä meni? Joku volkkarikuski veti aikaa vitusti. No niin, ja sitten tuo tosta keskelle. Hei! Morjesta, morjesta vaan. Sitten oikealle. Nyt ei jätä tyhmiä sakkoja. Se on aika kaukana vissiin, mitä me lähdetään hakemaan tuolta, mutta voi voi. Sieltä tulee kyllä rahaa. Mä vedän suurin piirtein nää sillä lailla, että nää tulee sellainen hyvällä syklillä. Sitten tulee joku kauhean pitkä keikka, niin puolen tunnin semmosiin pätkiin. Tai katsotaan, katsotaan nyt. Katsotaan nyt vähän. Hei, hei, tossahan, joo, mä luulen, että se pitää hakea tuolta. Okei, okei, se olisi ollut tuolla pihassa jo sillä lailla. Juu, hetki, täällä on loistava. Toi laiva. Onkohan tää nyt paha, jos mä teen tätä sukandat? Ei voi olla kauhean paha. Kyllä kääntyy vittu pienessä tilassa. Nää, oi saakeli, meillä on vähän pieni sensitiivi eri tossa kuin aikaisemmin. Noissa pitää vähän olla tarkkana, noin uudenlaiset noin sensitiivit. Se on tosi normaali ajo, jos on tosi paljon parempi tämmönen. Rattihan nyt olisi paras totta kai, mutta kyllä tää nyt aika hyvä hiirelle on saatu säädöt. Elikkä täältä me saadaan tää kyytti. Yeah. Nimittäin tuo laivamatkahan on helppo. Siellä vaan kuvetään viinaa vaan laivalla. Elikkä toi. Tämä mä ajattelin ottaa. Hoida kuljetus ehdottomasti. Se on 17 tonnia. Se on aika jytkyn kokoinen lasti muuten. Siinähän se on. Katsotaas vähän. Joo. Siinä se on. Komeen näköinen kärry meille kohta perseessä kiinni. Käännän vähän päätä, että mä näen peilin kunnolla tosta. Toki ne vois ottaa F12kin. Eikö panna sittenkin näin? Odotas, mä panen näin ja panen tuota F12 toi... Noi peilit ihan... Pää niin. Pieni viive tässä on tässä... Tuommoisessa nopeissa käännössä. Tää on ihan erilainen tässä. Näissä käännöissä tää uusi sensitiivi, mutta kyllä sen tottuu nopeasti. Normaalia, jos on miljoona kertaa parempi. Nyt on lisäpeili, voi heittää pois toi jättää ton... Ykkönen päälle. No niin, tässä on 17 tuusaa ja risat varmaan. Sitten lähdetään menee. Ei tuu ketään. Ei sitä viimeiskään ketään. Nää ihan katsotte varmasti mene tohon aitaan toi. Sitten se olis... Itse kun nää sais jotenkin kätevämmin nää vielä nää kaikki napit näihinkin toki. Kaikkeen tottua, paitsi jää palaa perseessä. Katsotaan tuo valotolppaa vähän. No niin, vaihdus nyt, niin päästä jatkamaan. Se nimittäin tuo laivamatkahan säästää tosi paljon meiltä aikaa ja vaivaa. Poliisit, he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 . Lähteekö vilkku itse pois? Lähti pois. Ei pääse millään noihin vihreisiin. Eikäs vanhoihin keltaisiin. Sitten oikealle. Joo, mä katsoin, että siellä oli tosi makeen näköisiä niin kuin erikoiskuljetuspaketteja siinä. Olisi ollut femman, se oli nyt erikoistarjouksia. Ei se nyt kauhea tarjous ollut prosenttua, se aika kuin uusi se. Siellä oli jotakin tämmöisiä tuuliturbiineita, aivan vitun pitkä lasti. Semmosen kanssa kun lähdet vääntämään, niin kyllä huumoria varmaan löytyy. Hei, nyt pitää saada näkyviin toi. Hei, oi. Näkyviin toi vitun... Sori, kun pitää ottaa näkyviin toi peili, missä sen on? Vittu, kun on kaikki tällä pimeydellä. Mä oon aika pimeä tällä aika yö nyt, kun mä tätä teen. Niin, ei oo ihan saa sulle poliisit. Iltaa vaan, poliisit! Mikä ne on ne sakelin mieleostajat huutaa? Miten? Kytät, sinät, natsien, kätyyrit. Tässä kaikki aina kun näkee tota niin. Niin poliistahan hoitaa vaan hommansa. Sitten ei varmaan tämmönen rivipoliisi paljon päätä, että mitä siellä niinku käsketty tehdä ja niin tehdään. Iltaa vaan, siellä mennäisikö toiselle kaistalle? Vois mennä, joo. Vois mennä vaihtaa GPS vähän toisenlainen näkymä. Odotas nyt, kun mä löydän napin tuolta. Jaha, mennään tuolta sitten. Tuolla menee tollasia... Jotakin ton tyyppisiä lapoja vissiin pitää kans myös kuljettaa, niin se erikoisi, mitä tuolla pyörii tuolla horisontissa. Noin.
Ui vittu, kun tullaan aika reippaasti. Ei mitään. Katsotaan aika leveä, ettei mene tuohon sisäkaiteeseen. Nyt kun kääntää enemmän, sinne muuttuu tavallaan se keskialueella, se on erilainen sensitiivi. Tässä se vähän muuttuu koko ajan. Se on laittu niin, että se on nyt niinku hitaampi ja se on niinku vähemmän herkä keskialueella, kun sitten kun käännät enemmän, niin se taas se muuttuu se herkkyys. Tuossa kun rupeat kääntää enemmän, se nopeus tavallaan niinku muuttuu. Jaha, just joo. Mitä vittu? Hei. Meidän kyllä oikeasti tulla vähän tiukka paikka. Kuinka se noin tuli tuolta? Vasemmalta, jumalauta, aivan ilman takaraivoa. Ja tätä ei niin vaan pysäytetä nyt. 20 tonnin kuorma melkein. Meinas tulla kyllä vittu kallista touhua. Tämän isännän takia. Oi perkele. Joo, siellä on kyllä varmaan aika, on kyllä vähän himottaa. Pitää kyllä jumalauta lataa melkein semmonen. Toinen, minkä mä katsoin, oli tuossa tiimissä, niin Limbo. Limbo oli vissiin 1.90. Ja sekin himottaisi pelata. Se on varmaan aika vitun jännä pelata joskus öiseen aikaan kuulokkeilla. Se oli mulla alun perin vähän ideana, että 500 tilan spesiaali. Mulla on 200 tilan spesiaaliksi. Mulla olisi jo yksi sellainen peli tuolla aika hauska. Kännykkäpeli kyllä ehkä, mutta on mulla siellä muitakin vaihtoehtoja. Ja toinen, minkä mä oon ajatellut aloittaa, niin en ole testannut, kuinka toimii nämä kaikki capture-setit sun muut, on Farming Simulator. Se mulla on kans se Golden, mikä edition siellä nyt oli, niin siellähän on kans kaiken näköistä strategista hauskaa. Kun se ottaa kans tosissaan ja sillä siihen saa kaikki vitun hienoja trailereita kans, niihin rekkoja siinäkin saa ja siinä on vaikka mitä ja ruohot voi ajaa, kaikki raktorit likaantuu, entä voidaan pestä ja siis siinä on vaikka mitä peltohommia, lehmiä, karjanhoitoa. Se on mulla ladattuna kans tuolta Steamistä, niin tossa oliks se vähän ennen joulua. Niin sitä pitää ruveta hinkata, lentokone menee siellä, hei! Joo, elikkä tosta mennään. Oi ku komeen näköistä. Nää on ihan tällai hissun kissun tässä. 30, ja ei tarvitse sitäkään välttämättä. Elikkä tosta. Odotas nyt. Jumalauta, kun tulee muuten aika niinku. Tulee, kato peilistä, kyllä se aika sellai sopivasti tulee. Joo. Elikkä täältä sitten, mihin? Tonne varmaan vaan tosta läpi ja tuolla. Oi vittu, kun täällä on makeita paikkoja. Täällä kontteja ja tähänkin tulevaisuudessa joskus hommaisi semmosen jonkun Oculus Rift -tyyppisen. Kaikkia pikkuhiljaa nakertaa ylöspäin. Tää ei oo mikään semmonen, että mä olet tuolla jotenkin äijä ottaa valokuvia. Tuolla odotas, mä saan käännetty tuolla hyllyllä. Tai kiikaroita jotakin. Oi. Nyt enteri, mulla on täällä. Joo, elikkä laiva on vaan 1,200 €. Nääkin pitää huomioida tosiaan, joo. Mut kyllähän sitä aika hyvä. Ja täällä säästää kyllä aikaa ja vaivaa. Jumaliste, tässä ollaan laivalla menty. Nyt valoa vähän päälle. Onko nää nyt niinku ihan lailliset valot, mitkä mulla nyt on? Korjakkaa, joku se on väärä, mutta kai nää on ihan lailliset. Eli kärry on siellä ja sitten täällä on vielä erikseen nämä kunnon spotit. Täältä me lähdetään nyt menemään. Ai. Komeen näköinen öinen taivas siellä. Ja ihan tällainen. Ei ole varaa mihinkään hölmöilyihin tässä kohtaa. Sitten kun on rekkoja ja tällaista, niin voi vetää tuolla vähän vaikka. Käydään hytillä vetäis vähän vaikka aikaisen kuluksi nopeusennätystä jossain kohtaa. Joku on polttanut vähän kummia täällä näköjään. Täällä on. Joku sais samalla tässä, että tätä ohjausta katkaista, niin sais käännellä päätä, niin se olisi aika makea. Nääkin menee eteenpäin tässä. Näihin ei sillä lailla, kun näissä on niin paljon koko ajan tämmöstä, niin kuin, tämmöisissä peleissä. Tää ne menee niin kuin eteenpäin. Tää niinku, joo ei niinku me pelisarjasta, vaan tää peli itsessään niinku, että tässäkin nyt kun saadaan uusia rekkoja koko ajan kaikkia, niin tää mielenkiinto mun mielestä pysyy ihan kivasti. Nyt tätä alkujoudutaan hinkkaa täällä, mutta tuohon te näkee peileistäkin, nyt kivaa keltaista sävyä, piristävää keltaista sävyä näkyy, että tää 40 tuntumassa vaikka tänne. Tässä 80. Okei, no lisätään sitten vauhti. Mä oon ihan varma, että joku sekopää tulee tuota alle. Joo hei oo! Liikenneympyrä. Hei, onko täällä jotenkin liikenne niinku, vai onko tää kaksi?
Onko tää ihan oikee? Hoplaa. Kato vaan, onko tää niinku... Saaks sitten mennä näin? Ei. Mä oon tullut nyt johonkin niinku... Oliko tää... Niin tää on Briteissä vittu, aivan! Täältä mä mennään toista puolta nyt. Täältä. En mä oo ikää tälläin. Vittu, sieltä sujahti taas joku. Joo, täällä mennään vittu väärinpäin. Tämmöstä mä en oo ikinä ajanut missään. Vittu, vähän auto vetää vasenta puolta. Jumala, ollaan laivasta, niin kaikki on peilikuva. Ei saatana, tää menee mielenkiintoista. Mut jengi vetää niinku kaikki tapahtuu vastakarvaa. Joo, täällähän mennään tosiaan. Nää perkeleet ajelee täällä vastakarvaa. On tääkin nyt saatana, kun ei voi mennä niinku muissakin maissa. Älkää nyt tulko, mulla on nyt ympyrässä, niin... Älkää nyt tuu tonne päin sitten. Jos tää nyt oli oikein, mä katsoin, onko se joku puomi edes, että ei, kyllä mä oltiin ihan oikein. Tuo vaan veks. No niin. Mä katsoin jo, kun se ensimmäinen auto, että onko täällä kaksisuuntainen niinku liikenneympyrä. Vaan se olisi kova, se olisi vitun kova. Miettikää, jengi painaa kahteen suuntaan. Oh, huhhuh. Se olikin tosiaan täällä. Mä miettin siinä kohtaa, kun mä menin siellä liikenneympyrään, että hetkinen, Britit, oliko siellä, oliks se nyt näin, että täällä mentiin just toista puolta. Siinä kohtaa, kun mä olin jo ajanut tämän saatanan järkeleen tonne liikenneympyrään. Kivoja tommosia pikkulamppuja tossa. Tässä kello on 2.49 näyttää, eli pelin kello. Jaha, koitais pysyä omalla kaistalla. Ja 80, no ei kai siinä sitten pannaan kaasua. Mä vituttaa vaan se, että kun tulee joku jyrkkä mutka, niin mä joudun pumppaan tuota vauhtia tossa niinku edestakaisin. Niin joku sellainen kompromissivauhti tässä kohtaa. Pannaan sinne 8. Joo, katsotaan aika hyvä. Kohta kyllä käännytään, että voisi vähän niinku nostaa periaatteessa. Rullaamalla vaan säästyy löpö. Tai moottorijarruakin voi käyttää. Toiselle kaistalle. Onneksi täällä on hiljaista nyt. Ei kun hetkinen, noin tulee vastaan tuolta. Joo, ei mennäkään tuolle kaista. Noin, nyt on eri kaista. Täällä pitää muuten vähän kattoa nyt. Pysytään tällä kaistalla, koska tää on... Sieltä tulee vastaan tulevien kaista sieltä. Täältä tuu nyt mitään, ei. Wow! Ja nyt sitten tänne. Joo, tämmöstä en akkaan sitten... Ennen vetänyt niinku täältä. Kaikki on niinku peilikuvana. Tässä on hyvä pääsee kiihdyttämään tältä rampilta, kun pelasti. Monessa muussa paikassa on ollut niinku nuo rampit, niinku sieltä on niihin on noustu. Siihen pikku vilkku täältä. Onneksi on hiljainen yö. Ei oo kauheita liikennettä. Onneksi ei oo kyllä kolahdellu. Aika paljon tommosia läheltä piti kohti on ollut tällä pikkusen, mutta... Sehän on niin, että läheltä ei lasketa. 97 sais niinku vissiin mennä, mitä? Aika erikoinen, niin aivan. Se on niinku joku mailinopeus, mikä on nyt käännetty sitten. Kilometreillä. Mennään tonne, tää loppuu tää kaista. Ihan nyt tällä tyylikkästi vähän vilkku. Kyllä, kattokaa nyt. Volvo menee, vähän mulla nopeussäädin säädetty on vähän helvetin isolla. Se on se 97, no satkua voi, nyt on 80, nyt on 80, toi loppuu toi kaksi kaista, niin joo. Siellä olisi huoltoasema. Bench-asema. Pieni tommonen. Meillähän on nyt löpöä, sitä veitettiin tossa viimeksi. Nyt vähän vauhtia pikkusen pois. No joo. Semmosta 8.5-8.4. Hyvän näköistä tämmöstä aamuyöistä tietä. Ihan jees. Tuolla jotakin ruuhkaa tulee edessä. Mikäs valot siinä? Niin kuin vaan kuin heijastimet tossa portissa. Siellä on jotakin jorpakkoa. Oi oi, nätin näköistä. Komeen näköistä. On. Voidaan sanoa, että on. 85 ja 80 saa mennä. On hyvän näköisiä teitä. Tässä on semmonen niinku... Suht auto. Ai meillä alkaa jonoa tonne vähän taakse. Mut on meillä kohta edessäkin. Siellä vetää joku kilpaileva yritys aika varman päällä. Noin. Ylämäkeä meillä on aika painava tää kärry. Pitäisikö nakkaa ohi tosta? Ei täällä mitään kameraa. Mä nakkaan ohi tässä kohtaa. Kyllä. Rohkea rokan syö. Vittu, se tulee mutka kylläkin. Tää ei kyllä ehkä ollut paras idea. Eiku vittu, ei tullakaan. Eipä tullakaan. Eipä muuten vittu tullakaan. Hei, tähän.
Mitä? Väärä suunta, ei, tostako tuli sakko? Mikä siellä oli? Onko täällä tällaisia niinku natseja, että tämmösiäkin valvoo joku laitteet, millä kaistalla mennään? No vittu, sitten mä nakkaan ainakin sun ohi. Mulla on kyllä nyt lätkät iskis, tää on niin vitun painava kärry, että tää mäki on. Täällä on varmaan tää, niin mä oon muuten ymmärtänyt sen, että Briteissä on pelkkää kameraa. Varmaan se Suomi-päkki on semmonen kanssa, on pelkkää valvontakameraa vittu. Ei muuten pysty kyllä tällä teholla vetämään tän kärryn kanssa tohon ylämäkeen ohi. Nyt mä oon kaasupohjassa. Kyllä se kelaa niinku näet, kyllä nousee vauhti, mutta... Täältä lähtee. Vituttaa toi sakko sen verran, että nyt loppuu saatana. Vittu, täällä on toinen semmonen silmä. Nyt lähti, kyllä kun se valvo saa vauhtia itteensä, niin kyllä vittu lähtee. Noi. Vähän jarrua. Nyt tää jarru toimii pehmeästi, että on oppinut vähän. Kato, oi, kun komeen näköistä. Mä näytän vähän, että on mulla niinku, kyllä mulla pysyy hyppysissä tämmöset ihan isommatkin yhdistelmät. Oi. Vittu, kun se meni jyrkäksi. Mut niinku näet, mä en kääntänyt yhtään liikaa. Tässä kato, vittu, mä näytän, että pysyy. Joo, nyt mennään vähän iisimmin. Pieni vasta... No joo, se on ainakaan rahakas reissu. Siinä tuli pieni sakko siitä, että siellä oli joku silmä, joka katsoi, että mentiin väärään kaistaan. Kyllä täällä sivuteillä voi vähän kokeilla täällä ajo-ominaisuuksia. Hyvin, mentiin aika reunalle. Vittu, kun se vaan jyrkenti ja jyrkenti. Ollaan kato joskus perilläkin. Tuosta noin 96. Vähän nostaan kaasua. Pikkusen mennään vähän kevyemmin tässä niin, reippaammin. Jäältä vähän sisäreunasta ja... Okei, nyt mä rupean ja normaalit. Kohta tulee verran poliisit vastaan ja tää sitten. Tää kalliiksi. Tuosta kruise päälle ja laitetaan semmonen... Mitäs meillä on 80? Laitetaan 85 on. Se on jännä just joku tämmönen liikenneympyrä. Mä en tiedä kuinka se menee semmosen tuuliturbiinin kanssa. Ei jumalauta, se on saatanan pitkä. Siis se oli aivan saajat, siis uskomattoman pitkä. Ja sit siinä on kaikkea muitakin. Niin kuin oikein niin kuin mega heavy raskaat kuljetukset. Semmonen se päivityspaketti oli. Se pitää ehdottomasti kyllä lataa. Mulla on vissiin aika pitkällä jo. Joo, mulla on tosi pitkällä jo. Tosta noin. Mennään sillä ihan järkevästi tää loppu. Eihän se mihinkään kosahtanut tää rekka edelleenkään. Vittu kun meni läheltä sitä yhtä kaidetta siinä. Kato vähän massaa, se vähän tyhentää sieltä. Ja tää hieri, tää ei oo mikään ratti ja semmonen mikä olisi niinku viiveetön ohjaus. Tai mä hipasin vähän pannan, kato toin kohillaan toi mikki, nyt se on varmasti kohillaan. Tänne headset ratkaisu. Tämmönen vähän omatekoinen headset ratkaisu. Tässä on niinku varmaan keskiverto headset ja huomattavasti parempi mikki. Tää on niinku tämmönen ihan oikee mikki ja tää on viritetty tommosella tekniikalla tohon noihin normaaliin kuulokkeisiin. Kuuluu nimittäin aika helvetin pehmeästi kuitenkin siihen nähden, minkälaisia mä tiedän, että on. Ja se on aika kalliitakin. Mitkä ei sitten kuitenkaan oo kovin ihmeellisiä. Puolisen tuntia tän pelin kellon mukaan oli sitten peli, eikä se niinku oikeeta aikaa ei oo, elikkä se menee aika helvetin nopeasti, ollaan tosi lähellä. Saadaan taas kassaa vähän pari pientä. Pieni räpsy siinä. Väärää kaistaa ajaminen, ihme saakeli. Tekniikoja tuolla tollastaskin kylätiellä mittaa, että kumpaa kaistaa sä ajat. En mä ainakaan poliisia nähnyt siinä olisi ollut. Jos siinä oli jotakin, mä olisiko ollut jossakin puskas, en mä niinku, tuolla vissiin menee, ei kun se on kyllä lava-auto. Lava-auto vaan. Nyt vielä suoraan tuolta ja jotain olen aika pitkällä tässä ja sitten pitäisikö vaihtaa vähän jo tätä näkymää? Voisi muuten vaihtaa periaatteessa vähän tuon kepsin näkymää. Mitä se muuten pysyy tällä kaistalla nyt silti vaikka mitä GPS:ää katonkin? Elikkä ei näin vaan, ehkä näin kuitenkin joo. Kyllä sitä näkee parhaiten tässä kohtaa. Muuten kahviakin tässä. Tää saisi mennä 97, mutta en mä usko, että siinä ei mitään vittu voittaa. Tää on jännä, kun tää totut ajamaan täällä nyt tätä väärää kaistaa. Sitten tuut taas sinne normaalikaistoille, että ajetaan niinku oikeata puolta.
niin täällä on pieni tenkkapoa, pitää niinku vaan oppia se. Jaha, 50, vai ota jotenkin jarrulla pois. Täällä on varmaan joku silmä. Mä ymmärrän, että Briteissä on ihan vitusti noita. Jaha, tää kääntyy. Täältä me tullaan pikkusen reilummin. Mutta vähän toi liikennemerkki vissiin siellä vähän taipuu. ei se nyt mitään. Täällä on vähän hämärää, kato, kun tää jarru tulee sillä nyt pikkuviin. Mä unohdin säätää, mun piti panna pikkusen siihen takaisin lisää tota nopeutta, mutta ei lähellekään siihen, minne se oli silloin. Ei kun vittu, mitä vittua, niin joo! Mennään tonne. Aivan. Vittu, aivan, niin me ollaan tosiaan Briteissä, ei tätä nyt vittu. Vittu, siellä varmaan jengi ajattelee, mitä vittua tapahtuu. Terve. Suomen poika tullut vähän. Englanti! Galerva tulee. Vittu, tuolta vaan suoraan väärälle kaistalle. Mulla kävi kerran Seinäjoella tuolla lailla kans unenpeppärässä, kun ajeli. Sinne mä menin yksisuuntaiselle tuolla. Poliisit tuli vastaan. Taisin kertoa jossakin perkauksessakin siitä vähän. Sitten vissiin tänne päin. Poliisit tuli vastaan. Tötöt. Se on siellä vähän niinku... Siinä oli villit katolla vissiin, mutta siinä oli niinku... Se ei ollut niinku kumminkaan semmoisella kaikilla niillä tarroilla. Oli vaan terve vaan. No niin, täällä ollaan. Katsotaan mitä tästä jää viivan alle. Jaha, sitten tosiaan taas peruuttamisen paikka. Se olisi peruutuksi tonne vissiin. Jaha, tää on tämmönen ahtaampi piha taas vaihteeksi. Sanotaan, että toi toinenkin peili näkyviin. Nähdään, mitä tuolla toisella puolella tapahtuu. Täältä joo, eiköhän tää tuohon ihan köykäisesti mene. Tuolta jo. Jarruta. Noin. Sitten tota niin. Lähetään taiteilemaan. Tosta noin. Menee. Täällä on vähän niinku enemmän näkee nyt kuin viimeksi. Tässä vissiin jo vähän enemmänkin kääntää tossa ja. Joo, meni vähän jo liikaakin, kun ei sitä niin vaan näe tonne koko tuon paskaa. Yksi korja. Mä olin jo vähän niin nyt sitten. Ei kun vittu, kun tää tippuu jota mun telineeltä. Eli tästä matolta tää hiiri. Odotas, mä pato hiiren alle. Odotas vähän. Ei saanut käännettyä. No nyt se pitäisi olla kunnon siellä alla. Saakin pitää niin pitkään liikkeelle, kun tää on vähän pehmeä, mitä sensitiivi. No nyt. Nyt se tulee. Se on vähän erilainen ohje, että koko ajan muuttuu toi nopeus tossa. Se muuttuu niinku koko ajan toi. Tää on ihan erilainen nyt tämmöisessä jyrkiskäännöksessä tehdä. Ei se. Sinnehän se menee taas. On nimittäin pikkusen erilainen ohje totta. Tuosta vähän. Joo, se on siinä. Vähän eteenpäin vielä. Se on varmasti siinä. Noin. Ja sitten teet. Joo, on muuten pikkusen erilainen, kun se kato, mitä enemmän sä käännät, sitä enemmän se välitys siinä muuttuu. Se on se juju tossa, kun mä oon vaihtanut sitä. Se ennen siinä oli nolla. Eli se koko ajan tavallaan vääristyy, mutta tossa maantieasuuksilla se on paljon pehmeämpi. Hei, mitä mä painoin? Painoin teetä, piti painaa. Tee. Noin. Loistavaa. Joo, pikkusen erilainen. Tavallaan niin kuin rullaa vieläkin siinä kohtaa, kun sä oot korjaamassa toiseen suuntaan. Saattaa näyttää siinä kuvasta, miksi sä ei ole suoristanut, mutta se meni edelleen, vaikka se ennen se olisi mennyt niin kuin heti. Mutta se on tossa maantiellä miljoonat siljoonat kertaa parempi. Ja ihan kaupunkia jossakin paljon parempi. Okei, paljon meillä on rahaa. 13 000. Tätä huomioon, että se kallis maalaus, niin päästään taas niin kuin eteenpäin. Ja mikäs pankkilainan tilanne muuten on? Mennäänkö tämmöinen pankkiin kurkkaa ihan tosta vaikka noin? Nähdään se varmaan kanssa kätevästi. Joo, siitä on melkein 10 000. No ei, vähän reilu 5 000 vasta maksettu pois, mutta hei, koko ajan saadaan enemmän. Hei, vittu, otinko mä muuten, onko mä muistanut ottaa niitä merkintöjä lisää, mutta kai voidaan niitä jälkeenkin päin sinne lisätä. Mä en ole muistanut niitä ainakaan kauheasti klikkailla sinne. Pystyykö ne jälkeenpäin sinne heittää? Pakko on ne taitopisteitä kuitenkin siellä olla niin kuin tallessa, joo, mä uskoisin näin. No pannaan niitä sitten lisää tossa. Niin, joo. Ja sitten seuraavaksi kokeillaan seuraavalla kertaa jotakin eri rekkaa, voisi vetää sillä, jos saisi vetää niinku renkin lenkin, niin se voisi olla seuraavan kierroksen niinku se meidän clue, että kokeillaan jotakin uusia rekkoja.
Ja tätä voisi päivittää vielä lisää. No ehkä tähän niin kuin jotenkin sisällä jotakin pientä, mutta ennen kaikkea se, että saataisiin pari uutta rekkaa ja rengit ajamaan, niin siinä rupeaa tulla pikkuhiljaa kerrointa, vaikka siinä onkin se pankkilaina, mutta se tulee jossain kohtaa rupeaa niin kuin isossa kuvassa, se on paljon järkevämpi siirto, että ne on aina kumminkin sitoo myös rahaa ne rekat, että ne voidaan sitten myydä. Ei ne arvoa varmaan niin hirveän nopeasti menetä, en usko. Että niin kuin, niin. Ja niitähän pitää olla enemmän, että voidaan sitten tehdä niin kuin baksia. Tuotto 7. päivässä 26 000. No nyt se on paljon pienempi tuossa joku aika sitten. Katsotaan, tämä on kumminkin palannutkin. Onko tosiaan näin? Tuotto 7. päivässä. Joo, kyllä se vaan on näin. Katsotaan, palannut kaiken näköiseen sitten kumminkin. Ja pankin lainoihin ennen kaikkea. Joka päivä pamahtaa se melkein 3 000 sinne. Siitäkin voi laskea, että se on 10 kertaa 3 on sitten jo niin 30 000. Niin 10 kertaa 3 000 on siis 30 000. Ei 10 kertaa 3, 10 kertaa 3 on 30 000, vaan 10 kertaa 3 000. Se on se 2828 tuolla meidän lainalla. Joo, ja mä rupein katselemaan oikeasti, pitäisikö mun tänään ostaa jotain valmiiksi sitten se mega se, millä pystyy ajamaan niitä aivan sikaerikoisia kuljetuksia. Mutta alkuun mä ajelen kumminkin tässä nyt näitä. Saadaan toi ensimmäinen, saadaan vähän lisää rekkoja noita, niin ihan tällä lailla, vähän niin kuin itsekin ajelisin, niin tallennan tätä nettiin. Se on tässä se juju. Tällä ei mitään kuita taivaalla tavoitella, mutta toivottavasti homma menee siltikin eteenpäin. Kiitos, kun olette katsonut. Nöyrä kiitos. Kiitos kaikille tilaajille ja tuleville. Me jatketaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kattokaa meidän upea keltainen. Sunshine. Mr. Sunshine. Niin kuin toi ukko tuolla ylhäällä. Mr. Sunshine toivottaa teille kaikille tuolla ylhäällä. Hyvää päivän jatkoa näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.